Joo, jes, joku ties. Hyvä. Tosiaan te olette voittaneet tällaisen pienen palkinnon ja aina kun tapaa tuntemattomia joukkoja ja tuntemattomia ihmisiä, oikein tiedät, miten teille pitäisi motivoida. Tarvitsetko yleensäkin motivoida? Aina sekin, tytöt osaa, mutta totta kai ammattilaiselta otetaan neuvon. Tärkeä kysymys, kun Hesakavista puhutaan, onko teillä ollut kivaa? Monta peliä teillä on takana? Ei yhtään. Ei yhtään, nyt alkaa vasta ensimmäistä peliä. Okei, no se on vielä parempi. Ja monta peliä teillä on takana? Ainakin 5. Kaikista ei välttämättä aikuisena tule ammattilaispelaaja, eikä se varmaan kaikilla edes tarkoitus, että kiva harrastaa ja näin. Niin, näistä jää hyviä muistoja, sit, mitä joskus sitten saunalla on teillä kavereiden kanssa muistella joskus 40. Nauttikaa turnauksesta, nauttikaa peleistä, tulos ei ole se tärkeä juttu, yrittäkää aina parhaanne ja enempää ei sit voi niinku vaatia. Se sit riittää voittaa taas erillä. Mulla oli silloin poikamaajoukkoissa ja 21-vuotiaita maajoukkoissa aikoinaan sellainen valmentaja kuin Jyrki Heliskoski. Se oli niinku yksi mun parhaista, jos ei paras sellainen kuin motivaattori. Entin 21-vuotiaita kanssa pelattiin Ranskaa vastaan vieraissa. Niillä oli jo sellaisia pelaajia, jotka oli pelannut jo Ranskan A-maajoukkoa, kun pelasi sitä paikallista pääsarjaa. Meillä oli suuri osa pojista jostain Suomen divarista ja A-junnoista. Ja niin me vaan voitettiin 2-1 peli. Aina kun me mentiin kentälle, meillä oli semmoinen fiilis, että voitetaan. Ja sen lempilause oli se, että pitäkää huoli, kun peli alkaa, että se asenne on kunnossa, koska sitä on tosi vaikea muuttaa sit peli aika. Ei edellä siellä, niin jotain. Ei maalivahdi, itse luottamus kaikki kaikille. Niin. Ja sitten jos tulee virhe, sit se pitää unohtaa saman tien jatkaa peliä, niitä tulee kaikille. Paljon nousee penkistä. Nyt ei varmaan Nyt nousee 0 kiloa tällä hetkellä, vielä 3 viikkoa, mutta on mulla nyt reilusti yli 100 mennyt joskus nuorempana. Kerran kysyt. Kannattaako venytellä? Kannattaa totta kai, mutta se ei kannata olla sellaista niinku pitkäkestoista, että se menee niinku hirveän monta sekuntia. Puhumattakaan semmoista, mitä illalla kannattaa sitten tehdä, kun on väsynyt. Sellaisia puolen minuutin minuutisettejä, että oikeasti venyttää jotain nivusta tai pakara tai reittä. Oletko sä ikinä vetänyt semmoista noloa imurointia pelissä? On. Missä? Pahin oli varmaan joskus aikoinaan kakkosdivarissa, mä olin varmaan kuin 17-vuotias Suomessa pelasin vielä silleen. 30 laukaus tuli tuommoinen ihan terävä laukaus nyt maata pitkin aloittaa sitä tälleen. Tunsin kun se meni käsien välistä ja toivoin, että se pysähtyi jonnekin tuonne aaroihin, mutta ei tuntunut sielläkään mitään. Sitten mä katsoin tälleen, se oli ruma oli. Se oli semmoinen klassinen imassu. Hyvä, ei mulla sen kummempaa motivaatio puhetta, ei näitä paljon motivaatioita. Kiitos. Hyvä, kiitoksia, tsemppiä.